Niin, pelataan tässä Amnesia Custom Storya tällä kertaa sen ensimmäistä kertaa. Sen nimi on House of Creep. Tämä on ensimmäinen kerta, kun minä pelaan kunnolla Amnesia ja naksutin ekspertti on tässä mun vieressäni. Odottakaa, jos mä pistän tämän mikin nyt silleen, että naksutikin kuuluu. Odottakaa siukka. Mitäs niin? No niin, eli... No niin, valitaas tästä nyt sitten. Bro, I found you sleeping in the woods. Then I took the arrow into the knee. Ihan sama, nyt vaan aloitetaan. Loading. Mm. Kyllä. Kuinkas kauan tää lataa? Ne morsut ja oho jaa. No niin. Nyt. Tämä koko episodi tulee olemaan sitä, kun minä kurkin nurkata. Älä ei. Voisin saada pieni Tinder-bokseja näitä. Missä? Aladdin ja lampun henki. Ei auta Aladdin aikamatta. If you read this. Happy death, kiitos. Tää on näin mukava peli. Aladdin ja taikamorso. Ei, perä. Mä olin hieman kämy näiden amne... Mitä? Mä arvasin sen! Holy bibbeli. Just on vähän kulman, ei kuulu mitään. Miksi tämä lagaa? Mistä se saa? Mitä? Paitsi se ei oo öljyä. I have no oil. Hei, paina toi tätä tappi. Noin, sitten laitat sitä, otat sen, laitat sitä noin mittari, laitat niin. Noin, nyt se on öljy. Kask niin. Mitä? Missä mun lasertähtäin on? Mielenkiintoista. Siinä voisi piilotua. Katso se sanoo toisen puolen. Joo, mä katon. Vaja. Katso, ettei täällä ole mitään homppeleja piilossa. Ei sitten mennä katso sen alta. Mielenkiintoista. Mikäs toi? Paita. Täällä on oikein mustanaamion salakaappi. Grafiikkaa, kun toi mikä lyhty. Lyhty. Prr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 
Jaha, tätä ei voi soittaa. Mikäs toi on? Mitä? Jaha, ei sitä voi ottaa. Mitä? Sitä toistakin nappi samaan aikaan, että se nappaa aasu. Kuka on? Okei. Niin. Se näyttää vaan aina enemmän morsolta, kun mä kävelen tuommoista ritaria päin. Trikkeri. Taaleri. Rova taaleri. Ja mikäs ton laudaa du bum bum? Jaa, eli tässä ei regeneroidu healthi vai? Että mä pelästyin. Teabag. Muistat, miten saa mun tää lyhti, jos tulee morsu. Miksi? Voi! Perra! Oi juma. Mä en halua enää pelaa tätä. Ei, kyllä ne morsot, mitkä tulee nurkan takaa parempiin. Tarvitteeks tähän öljyä? Lalla. Mä löysin sä. Mistä on inventori? Tap. Se on siinä. Kummasta? Mä klikkaa tästä. Ja sit mistä? Siinä on sun avainkuva. Ei osaa sitä avainta, koska se tuu ovea. Ja sit klikkaat. Jaa, ei sit ole. Loppuko meiltä öljy? Kyllä. Noi. Tuleeks ne pimeäs? Kynttilää. Missä on kynttilää? Häh? Voisi tapahtaa tänne. Mä etet sopii johonkin noin myyntiovia, sitten tulee taas täältä. Mä menen kauemmas tästä näytöstä, niin ei pelota niin paljon. Heitetään se tuonne pitkälle. Perana hiiri. Tota joo. Venatkaas. Kas niin. Mitä me on käyty eihän? Ai tää se avain varmaan menee. Jääks mä käyty tää? Ei. Sopi. Tätä ei ole maa, että mä oon sieltä. Pää! Mä arvasin sen. Mä hyppäsin. Mitä pitää paikallaan? Odota jonkun sinne. Niin. Sitten paina R-tää liikutin. Sitten pystyt liikkumaan. Se asentuu. Sillä on 4 pallia. 1, 2, 3, 4. Oho! Oho! Ah. Mä
missä on avain? Siinä on joku minimaalinen arvo. Tämä on. Ei tässä ole pelissä on mitään. Tuolla onkin maali joku. Hmm. Siinä oli arvo. Missä? Siinä. Minimaalinen arvo. Kumartia avaat. Good boy. Sitten vedät taaksepäin. No, toi. Machine room. Hypätään samalla, eikä katsota. Hyvä. Onks tää machine room? Joo. Ja sitten taas katsotaan hypätään. Boing. Ei tullu ketään. Mitä ihmettä? Mikä se huhu toi? En tiedä. Mä luulen, että sieltä tuli nainen, joka olisi ollut kiva meille. Sä pelästyit sen, kun se oli derppaa sen lapsi. No voipa olla. Varmasti tyttö mursuttaa sen. Tuleeko se uusiksi? Tää ruutu teki semmosen jännä hommeli. Niinku siellä olisi ollut joku. Onko siellä ollut? Onko? Nyt sitä kirkkausta aina. Joo. Ja ihme, nyt näyttää samalta kuin Rauskella. Homma täysillä. Failure. Jaa, nyt mä tiedän mikä tässä on ideana. Ei. Idiootti. Kato nyt, sirkusjuttuja täytyy heittää. Katsotaan kuinka monta saadaan kaatumaan. Ei, kun me oltiin liian isolla rangella. No niin. Kappi. Tuleeko sieltä joku? Tässä me vedetään morsu tuohon väliin. Tässä ei tule ketään. Tää oli ihan pelottava tää peli. Haluatko sä tulla pelaa? Etkö? Eikö toi pimeys niinku... Eikö se ole yrittänyt kiinni? Nyt kyllä päästetään naksutin pelaamaan. Ei. Kyllä. Miksei? Se jälkeen sitä tiedä. Tää oli pelottavaa. Miksi tää ruutu menee tälleen? Sieltä voi hyvin tulla. Toivottavasti tää kustaa mä peikestä kauan. Mä arvasin, että tää tulee tuoleen kostoosa 2. Mitä ihmettä? Valosta. Öljyjuttu. Jos tää johtosuostus tulee tää triggeri.
think you can make this part of the house? Ah, epäilen. Mikäs toi? Olen Newton ja tässä on minun kääreeni. Kyllä, tuoli. Mennään istumaan. Hölmö, ärä ja pöke. Se ei ole auki. Iso öljy kasa. No ei ollutkaan. Tässä joutuu vasta kuin yksi peläytys. Mikä on taaleri? Onko ne skorea? Siistit vai? Katos. Morsella on iso suu. Toinen oli vähän tommonen, kyllä sinä tiesi, että sieltä joku tulee. Mitä? Loppuko öljy? There must be a key. Nyt sinä tulet pelaamaan. En mä kyllä pelästynyt tohon. Mä vaan ihmettelin, että tuliko siitä joku ihme juttu. No kirjat menet vaan. Mä en pelästynyt sitä, koska sä olet itse. Mistä sä sen tiedät? Onks noin aina? Siis. Ei sama. Oliko se avain? On. Siis oli sorkkarauta, joo. Pystyykö sillä avaa ove? No eikö se oo ihan pimeetä? Tonne ei pääse. Tonne ei pääse. Onko se täällä kaapissa sit se avain? Jaa. Sit kun mä saan seuraavaan avattua, niin sä tulet pelaamaan. Nyt sä tulet pelaamaan. Tulet sä? Kyllä tulet. Tule nyt. Tule pelaamaan. Tule kulokkeet vähän ja näppäimistä. Ai niin, tässä on mikkikin päällä. Siellä on ainakin Planets of the Universe. Voi vittu. Venätkaa se hetki pojat, mä hää jotain heitettävää. No. Menee näppäimistöjä sekaisin. Mennä
mutta tässä se Loki teki halpa. Hän on juonut maitoa riittävästi. Se kuoli tää mun kouho, ei minun vika. Se estää niinku... Sepä on järkevä. Pieni muna. Mä en tiedä mitään. Mä niinku... No. Kiviä onkin mukava. Mukava, mukava. Se on trikkeri. Katsos. Mä otan sen. Mä menen kaappiin. Tulee sieltä joku morsa. Se on tää vain sen perintö. Niin. Voit sitä sorkkarauta uudeksi. Tai pystyykö sitä? Pysty. Valo. Joo. Haetaan. Jotain rikaa. Luodin kestävä lasi. Arvasin. Mä olin niin pro, että mä pääsin vielä pakoon niitä. Missä seuraavaksi on kaappia, mitkä on siellä käytössä? Joo, mä en ole vähän varma, mistä ne tuli. Voi helvetti. Kyllä sä oot huoneessa, minkä sä aloitit, se on niin.
mikä se oli. Jaa, siinkö sä vaan? Mistä? Meneekö siihen yks Tinderboxi? Joo, kato meillä on 12 Tinderboxia. Mitä Tinderboxi on? Tuluksia. Tuluksia. Vähän niinku sytkereitä. Jee, yeah, tietokoneen nikkarun nyt osa löytyi. Eli kun sä laitat tästä rauhasta. Jaha, öljy loppu. Ei hyvä. No niin, sitten takaisin jännitystrillerin tekoon. Tässä on näin sun sotasuunnitelmas. Siinä on maailman ratkaisu. Ovi ei aina avautu enempää. Clever. I am Solid Snake. Siinä on iso mies. Siis molemmat otti itsellesi yhden OV ja alkoi raiskaa sitä. Miks tässä ei OV? Tiedä häntä. Kutittelit sitä sua. No. Mitäs tämä on? Katsotaas, sanitti. Slight headout. No ei sovi jopa. Mistä me löydettiin öljyä? Ja toivottavasti joku Jeesus tulee sieltä. Kympistä vetää trikkeri. Eikä maksa vain sovi heti. Joku ääni kuuluu sieltä. Niin, se on ihan kirkkoja. Ei, kyllä sä et ole kuullut, siis sä oot tullut maksaa. Voi sanoa, että näitä ei tule lisää. Haa. Tuolla klikkaan se ottaa nyt vähän. No niin, nyt tosiaan on vartaa tulla pelaa. Täällä taas minä. Mut saa legendaarista, mulla on pankkiä kertaa kaksikin. Vaikka sä häipit rakastaa. Siit sä voi, siit sä vedät. Ovi. Mitä? No, mä ainakin päästään pöydä täys, sieltä tulee morsa. Täällä on komia valosaa. Mitä? Yes.
Read some notes. Jos tulee brute. Tai jos me otetaan väärä, niin tulee brute. Okei, katsotaan. Kaikki lukee sama juttu. Mitäs jos ensin koitetaan etsiä se vaan? Häh? No mistä se tulee se brute? Okei. Ei, mut kun se noutti varmaan kertoo, missä se on. Ei, kun jos ottaa väärän, niin sieltä tulee brute. Mä oon ottanut melkein kaikki väärin. Sitten kumminkin tulee tästä tietenkin, kun mulla on. Tulee kumminkin viimeisestä, kun sä ajattelet, että ei tule. Nyt sieltä tulee morso, nyt sieltä tulee morso, nyt sieltä tulee morso, nyt sieltä tulee, ei tullutkaan. Tehdään vaan tälleen, ei pelota. Mä veikkaan, että siellä oli niinku... joku glitchi tässä. Älä nyt vaan lue sitä. Se oli varmaan ohjelmointivirhe. Minähän en mene. Miksi tää punainen valo täytyy olla näin punainen? Headshot. Mistä sä tulit? Mitä, miksi tuolla vettä? Ei kai, täältä tulee kympissä tuo toinen vesimorsu. Ei taakka vettä. Terve! Joo, tanssitaan vaan. Aika amnesia versio Perobearista. Odotas, kun mä oon saatu avaina. More funnier. Joo, tosi hauskaa. Ulos täältä. Jaa, no otetaan sitten. Peli vaikeen pusle. Mitä pääset pois perfiilin luota? Näin. Kiitos ja hei. Sitten mä laitan yksi. Mitäs täällä on tehty? Ei pysty. Hypätäänkö taas? Pähdellä. Vielä avain. Okei, eli nämä boksit on sitä varten.
tarkistetaan nyt toinen kerros ihan varmuuden vuoksi. Talvisota. Talvisota. Ei se kyllä nyt. Perhana. Meillä olisi soluttautunut tänne meidän suojeeseen joku hyö. Se on tos kiinni. Se jalka on vähän venähtänyt. Tää on loppunut vai? Tuoda kattos, kun siellä tulee mettä. Ei niin voi mennä. Mennäänkö me tämä tseikä? Kivan näköinen talo. Voite. Next time in House of Creep 2. Voitettiinko me? Jee. Yeah. Voitettiin. Me voitettiin. Tuolta tuli ihan sata joku. Tuleeko sieltä sit joku? Ajaa, pistetään kato kauheat barrikaadit siihen. Tää oli nyt sitten varmaan tässä, että Naksutenkin voi sanoa terveisensä. Joo, moikka vaan. Minultakin varmaan tulee joskus vielä. Joo, minulta ei. No, että heippa vaan, katon nyt saanko tehty jotain jonkun kivan loppukevennyksen, mutta tässä oli ensimmäinen ja viimeinen Amnesia-video. Custom Story House of Creep. Heippa vaan.